poquito de rey. Un poquito mala. Että paljon rääkitäkseen nyt viimeisellä ajalla, että no millinen kava pieks olemaan ja nyt mä käyn siellä trimmi, sit mä käyn täällä trimmi, siinä on Nakahea ja niin edelleen. Joe Vader ytles jo 40 astetta takaisin. Et kun teillä on vajaa söittää kasvoi 250 kilometriä, 150 mailia yhteen suuntaan, että saaksitte tehdä trenni kaiken parimmassa saalis. Te pidätte vottamaan sen söity eteen. No, nyt ajat muuttunut, että saale on mikä puolen ja se söit voi olla 150 mailia asemella 15 kilttiä. Mä ytle sitä, että kenellä on parin saale. Vaikka meillä on kinnasti kaiken suurimmat blokit. Ja et sä saaksi tarenneta, sun pitää olemaan arjen ruumiin. Ja siis kun sä näet, että minkin trenasöörissä mä alustasin sieltä kaaminkin 65-70 yhden kaika. Tänään panin siis terve blogi. Kun SM ja Enta tuotettu, me saamme tehdä suuremmat blokit, vaikka mä olen näin erittäin, että siinä tietenkin teinen teipsytään, että vielä ei ole hätäkäis. Vaikka alati saa muuttaa, mä näytän perästä teisen harjoituksen, kun se tehdään yhden käikä rapetsi, että jälleen kahden käikä sulla rohkeen joutuu, kun teet yhden käikä, siis sä ei joudu. Jatkuu. Että se oli se trapezi-teema. Meillä on siellä, kun sekin on liika vähän. Siis voi tehdä alapuolis, kun se on 350. Totta kahden aika raskuseen mennä lamaamaan. Eli sitten on yhden aika tömmätä. Kun sitä niin harvat teivät, no kun niin. Näinkin se sitten. Miksi yhden käykä? Sillä perästä yhden käykä saat venyttää paremmin. Venyttäkää. Jätkää hiihtä liehukaa. Jätkää. Voitkaa käsi sirkeä. Filmi, vaikka mä tunnen jopa, että siinä saaks kaa terve blogi. Siitä häntä, että siinä on näkö
Saalikuussa vaikka kerkeä tuokin. Sitä heiltä pitää. Kyllä se on ruumiarenita. Vaikka siinä on fitness-salit. Kestelli hiirasta. Blokit. Siinä on Max. Ja kun on extra soul block, se Max on siinä. Sä voit kiittää ne blokkeja ja saali niin paljon kuin sä tahat. Vaikka sä ei saa renita. Se oli väikkätyppi grännistä. Järkminen kort näitä metäsi.